No niin. Uusi Geo 4, uusi CS2. Avataan tästä suoraan paketista, katsotaan toimiiko niinku aina ennenkin nää on tupannut toimimaan, että suoraan boksista. Kaiken maailman ohjeita. Joku on sanonut ok, uskotaan, että toimii. Tässä osataan vielä laittaa. Safti. Kiinni. Kuka täällä muuten patterit sisällä? Tää haju. Enpä tiiä. On siellä joku parista. Noin. Ilmat kiinni. Suhahti ainakin. Noin. Oksis on jo valmiiksi vähän kuulaa. Noin. Tässä kohtaa maskit paikoilleen ja boksi päälle ja lähti käyntiin suoraan paketista, katsotaanpa. Kyllä.